Ollaan meikäläisen sen nimi on Jonne Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on syyskuun päivät kolmas, hashtags 30. Joo, tänään on syyskuun viimeinen päivä tosiaan ja hyvää viikonloppua. Tänään loppuu tosiaan syyskuun vlogit ja joo. Miksi Niilo pelaa tuota Dark Soulia, jos se ei tykkää Dark Soulista, niin miksi se sitten väkisin pelaa sitä, en tiedä. Ai joo, näin. On sanonut, että hän ei tykkää ritaripelistä, mutta silti pelaa. Joo. Tänään yritän pelata tänä illalla. Sitten kun on aikaa, niin tänään pelataan sellaisia pelejä kuin pelilista tänään. Yksi Valkkeisi, kaksi Call of Duty, kolme Battlefield ja neljä Titanfall. Ja jotakin muutakin pelejä pelataan tänään. Ehkä jos kerkee jotain tietää sen. Ja merta minä sukuudella loppuun. No, väärä kamera. Ai niin, mun piti julkaista toi kuva, minä mä... otin ensimmäisenä vlogin aikana. Joo. Hetkone, näin on taitaa olla kolmas video tänään. Joo. Ei, niin mä tein uuden Instagram reel sinne eilen. Joo, viiksi vaan. Ja tänäkin tein uuden tavallisen reelisin, mutta mä tein vaan laulu video tonne. Tonne. Instagramiin. En jaksa korjata tätä pientä
kirjoitusvirhettä. Joo, tänään iltapalaksi syödään koko kulmasta haettu jotain roskaruokaa. Joo. Kyllä. Mutta jos on moro. Tilo, kanava. Kanava, Jont Vlogs. Tila, kanava. Tila, kanava, Jont Vlogs.